Minä olen Sakari Kaulaata ja tämä on jälleen Kyttäruutu. Tervetuloa. 23. lokakuuta kuluvaa vuotta tapahtui järkyttäviä. Nimittäin nuori helsinkiläinen mies, jolla oli erittäin huonot hampaat, nimeltään Andreas Lydecker, näki lehdessä ilmoituksen, jossa luvattiin potilaalle makeaa elämää, parempaa elämää, menestystä vain ottamalla uudet hammaskuorikkeet. Hän otti siis yhteyttä mainoksen perusteella hammasklinikka Residenttiin ja maksettua huomattoman summan tästä operaatiosta. Jotain kuitenkin tapahtui. Andreas Lydecker, mitä oikein tapahtui? No, siinähän kävi sillä tavalla ensin, että mä menin poistamaan ihan tavallista hammaskiveä. Ja sitten tämä Redikkeri, niin se sanoi, että uskallisitko kokeilla uutta sellaista lääkettä, joka poistaa samalla hammaspöpöt ja tukkii kaikki reijät. No kuitenkin uskoit tämän mainos siis sai sinut valtaansa, uskoit tämän mainoksen tehoon. Siinähän oli myöskin kuuluisa näyttelijätär Hanne Lauri mukana, jolle tämä operaatio oli tehty. Aivan. No sehän mun hirveän vaikutuksen tekikin, koska Hannele on aina ollut mun niin kuin lemppari näyttelijä. No miten kuitenkin tämän järkyttävän lopputuloksen jälkeen niin on elämäsi lähtenyt sujumaan? No, tässä on sillä tavalla, että mä oon yrittänyt pyytää Redigentiltä vähän rahoja pois, koska mä olen vapaa-ajalla, niin soittelen paljon huuliharppua ja mä oon joutunut tilaamaan Hohnerin tehtaalta Englannista niin uudet huuliharput. No, uudet huuliharput maksavat kuitenkin jonkin verran, mitään rahoja ei Redidentiltä siis kuulunut. Ei, ei. Ja minun sivubisneksenä, kun mulla on taksikuski, niin mä olen mies prostituoitu. Ja sä voit kuvitella, että miltä se tuntuu. Miltä näytitte ennen operaatiota? No en mä kauniissa ollut silloinkaan vielä, mutta tää on lähtenyt ihan käsistä tai paremminkin suusta. Näin siis Kyttäruutu tänään. Mitä tekee Hammaslääkäreiden liitto? Mitä tekee opetusministeriö? Mitä tekee Maija Rask? Mitä tekee Andreas Lydecker elämällään? Mitä sanoo tähän tyttöystävä? No ei, niitä ole, eikä tule. Ensi viikolla jälleen järkyttäviä tositapahtumia Helsingistä ja sen läheisyydestä.